Kauan se piti kestää 5 sekuntia. Alappa herätä! En mä halua! Alappa herätä! En mä halua! Alappa herätä! En mä halua vielä lähteä kun väsyttää! No pakko se on lähteä, et kerkeää! Meitä tehtävä tärkeää odottaa! Älä sano, että alkoi jo kaduttaa! Ei, mennään vaan! Pistetäänpä haisemaan! Saisiko neideille olla? Kermakakku! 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 Talo pitäis pommittaa, sen paikalle joku hyvä mesta rakentaa. Ja poliitikot pitäis kaikki lomauttaa, tai jos näin uskoo, niin päähän pamauttaa. Pääoma kehitys ja Kapitalismi! isänmaa uskonto, Fasismi! turvallisuus ja ydinperhe. Vapaamielisyys on suuri erhe. Ois meille tässä kuules Nadi unelma, sen nimi on vapaus ja demokratia. Ei saa kukaan meitä edustaa, siis alistaa. Pitää kansan itse päättää, mikä koskee kansaa. Tilanne on muuttunut pahemmaksi. Nyky-Suomessa uhamuodostavat nämä kaksi. Anarkistinen terrorismi ja islamilainen fundamentalismi. Näen tähän vaivuuden ratkaisun, eli kädessäni pääministerin salkun. Kuinka kehtaat olla noin ahne sika? Se on geeneissäni, eikä siis oma vika. Miksi keksiä pyörää uudelleen? Olisi keskitysleireille käyttöä. Homoseksuaalisuus on sairaus. Sanon täysin vailla tieteellistä näyttöä. Poissa silmistä on poissa mielistä. Jos et sä tiedä, ei sä pilaa fiilistä. Siksi valtio-ongelmat syrjää sysää. Mut liikaa on liikaa, kohtaa systeemi sysää. Ja arvostan naisia suuresti. On ollut naimisissakin jo 6. Mutta ongelma onkin lähinnä tässä. En tahdo nähdä naista päättämässä. Naisen paikka on kotona, nyrkin ja hellan välissä. Yhä korostan, rakastan naisia, toisen luokan kansalaisia. Suomen turva on puolustusvoimat, pojat ja tytöt, kansamme oiva. Siviilipalvelus on kauhea syöpä. Nuorten pitäisi oppia oikeata työtä. Sivari, homo, kommunisti, pössyttelijä, kehari. Fasistisesti, imperialisti, kapitalisti, porvari.
Nopeammin, nopeammin! Hyvää synttäriä, faija.